Niin täällä nyt aloittaa tarkistaa, että kelloaika oli oikein. Tuolla näkyy kelloaika, tuolla näkyy kelloaika ok. Lukija käytössä vihreänä, lukijan tila vihreänä, palveluyhteys vihreänä. Siinä näkyy, että kaikki on ok. Eli nämä lukijat tarkoittaa nimenomaan, että salkku on aktiivinen. Tuossa vilahti äsken sinisenä, niin se tarkoittaa sitä, että se lukee tuolla pondereita. Elikkä... No, niin aina kun siellä vilahtaa pondereita, niin se... Oho. Se käy sinisenä tuolla, niin se lukee pondereita. Joo. Lukee. Joo. Hyvä. Mitä sitten, jos joku on punaisen? Ota hetki. Niin, täällä on AT1 tuolla. Joo. Täältä on alasvetovalikko tuossa nuolesta, niin sieltä pystyy vaihtamaan se asematunnuksen. Ja nyt ensimmäisellä kerroksella on AT1. Joo. Ja tuossa pitää lukea aloita. Vielä tässä vaiheessa. Joo. Nyt painetaan aloita. Noin. Nyt siinä lukee pysäytä. Nyt se on kilpailu käynnissä. Sen jälkeen joo. Täältä läppärin kannesta. Yksi testiponderi. Ja käytte täällä läpi. Luki. Tuli aika tonne. Joo. 1300. Siinä on tuo vihreä pallukka. Joo. Se tarkoittaa sitä, että se lähti sinne laskentaan. Joo. Se näkyy laskennassa se tieto. Joo. Tässä voi myös ottaa, jos haluatte, niin ottaa myös kontrolliaja. Samaan aikaan, kun se pyörä tulee sieltä ohi control ja syöttää myös numero, mutta tätä ei ole pakko tehdä. Mutta jos ei tule tätä lukemaan, niin sitten pitää syöttää. Niin, kontrolli, ottaa se aja ja sitten syöttää se numero, kilpailupyörän numero ja enteri. Tehdäänkö jotain paperimuistia vielä? Aha. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Ja täällä merkataan AT-asema AT1. Joo. Sitten 1300 ja 18.32. AT:lla merkataan vain tunnit ja minuutit. Joo, näillä sekunneilla ei ole mitään tekemistä. Ei sekunteja eikä tuhannesosia. Okay. Vain tunnit ja minuutit AT:lla. Mm-hmm. Ja aloittakaa tältä alusta AT1. Ja sitten kun alkaa AT2, niin aloittakaa puhdas sivu. Joo, ja nyt kun sä merkkasit vielä tyhmä kysymys, kun 3.2 merkkasit tähän, niin pyöristikö se jotain vai? Korri, mä otin tuolta se ajan. Ai, sä oot sieltä. 3.1. Joo, ja sitten korjaukset tehdään tuolla, että vetää vaan yli. Että niin, voitte pistää huomautussarakkaa sinne. Aha, selvä. Joo, okei. Okay. Ja tässä tosiaan tämän läppärillä, niin kumpikin kontrolli toimii. Täällä on vasemmalla ja oikealla puolella kontrollinäppäimet. Ja AT-asema on siitä helppo, että tulee ne kolme pyörää, niin hän lähtee 3 samalla minuutilla. Mm-hmm. Niin tulee peräkkäin. Ne tulee peräkkäin. Siinä ei tarvitse kolme kertaa painaa kontrollia. Tuli sitten ajat pondereilta tai ei tullut. Jollei ponderi jostain syystä lukenut, niin pannaan sitten tuonne, se oli nyt sitten vaikka 1301. Joo. Niin se hyppää tälle puolelle. Ja aika lähti saman tien laskentaan. Okay. Eli tämä käsiajanotto saadaan niin kuin viralliseksi ajaksi. Juuri näin. Joo, se syöttää. Ja sitten kun olette ottanut sen, jos se huomaa, että joku tulee sieltä, ne tulee 3 pyörää. Niin. Ja ei tarvitse kuin 2 aikaa, niin sitä voi yhden napata. Joo. Ja sitten tulee, ne tulee sinä silleen, että 33. 50, joo. 4, 55, se tulee lähellä sitä seuraavaa minuuttia. Joo. Niin ottakaa sen aika tuolta taululta, kun se ohittaa se AT-kylti. Koska siinä on 5 metrin ero tuohon kyltiltä se antennassa. Joo, nähdäänkö me tuota... Niin näette se kylti, kun se ohittaa sen pyörän kyltin, niin silloinkin jo voitte painaa sen kontrolliaja. Ennenpäin. Joo, joo. Heti kun se ohittaa se pyörä, ohittaa se AT-taulu. Joo. Mm. Koska ne voi ottaa siinä niin kuin tulla liian aikaisin sisään. Niin silloin ottaa virhepisteitä. Mm. Tai sitten jos ne tulee myöhässä, tai ne on vaarassa myöhästy, niin tuo antenni pian lukee se sekunnin 2 myöhempää, kun ne pääsikin omalla minuutilla. Joo. Se on tässä sprintissä niin aika tarkkaa, kun tulee oikealla minuutilla. Eli aina käsipöytäkirjaan merkattava numero, ja sitten katsotaan aika tuolta. Ja jos jotain huomautettavaa, niin huomautuskenttää huomautus siihen kohdalta. Joo.
Ja nyt sitten pöytäkirjanpitäjä niin huolehtii nimenomaan siitä, että hän saa ne kilpailijanumerot esiin. Joo. Mitkä pyörät sieltä sitten loppuviimein tuli. Jollain ponderi luen, niin teidän täytyy nähdä se. Joo, numero. Ja osata numeroida se sekä tänne että pöytäkirjaan. Jop. Eli nyt ollaan menossa AT1:llä. Mm. Joo. Mennään taas se normaalisti se 94 kilpailijaa tulee huomenna. Joo. Ok, jos kaikki on mennyt ihan hienosti läpi. Sen jälkeen F5:llä pysäytetään, muuttuu tuonne aloita. Joo. Tämän jälkeen voidaan vaihtaa AT2. Joo. Tämä ollut tyhjenee täällä, mutta ei paneta vielä aloita mitään. Tässä vaiheessa aamulla pitäisi olla jo kyllä valmiina. Tässä vaiheessa ennen heti aamulla jo valmiina testata tämä kuittikirjoitettu. Mm-hmm. Sitten tarvitaan toisella kierroksella. Niin ne ei saa katsotuksessa eikä mistään mitään. Saa, joo, mutta kun ne tarvii joka kierroksella kuiti. Joo. Paitsi ensimmäisellä. Niin, eli ne ensimmäisellä saa katsotuksessa sen kuiti. Täällä ilmoittautuksessa. Ilmoittaa, joo. Ja sitten just kakkosella sitten printataan sitten tossa sitten aamu. Sieltä lähdetään. Yes. Tuo on tossa. Ehkä tähän jää tyhjää. Syttyy valo tonne. Se lähti käyntiin. Tonne vielä USB-kaapeli. Mä avaan tonne kirjoittimen tunnuksen. Vinkori kirjoitin. Nyt kun tää kytkettiin tää kaapeli, niin tässäkin vaiheessa voi tehdä tämmöset, että F3 alusta. Joo, enterillä OK. Tarkistat kaikki liitteen muut. Sitä F3 voi painaa sitten. Joo, se kävi keltaisella tuolla lukijan tila. Nyt se toimii. Joo. Täällä on nämä kuvakkeet, se on ihan sama, painaako näitä funkkareita vai klikkaa hiirillä näitä. Mutta tämä on melkein nopeammat täällä sitten F3, F5 ja sitten tuo F9. Hiiri välillä saattaa olla missä. Niin sitä ajettimista sinne. Niin. Taas, nyt kun meillä on se, nyt meillä on AT2, painetaan F5 aloita. Ja nyt mennään testaamaan taas testiponderilla lukio. Näin se toimii, kun se toimii. Niin. Mm. Tuli, tarkistakaa, tämä testiponderin kuitti, AT2, se pitää täsmätä siihen, mikä se on vaihtu. Silloin se on oikein. Joo. Jos tässä on AT1, AT3 tai joku, niin se on väärin. Joo. Silloin tämän pitää mennä takaisin, pysäyttää kilpailu, vaihtaa se oikea tunnus, tämä uudelleen testi. Joo, ja tätä saa sitten siinä välissä sinne muutama minuutti, mitä niissä ilmoituksen jälkeen. Me voidaan tämä testata, että tuolla katsotaan noin, että se on laskennassa, me nähdään, että tuleeko se oikealla asemalla. Voiko sen kisan laittaa sitten tavallaan niin kuin päälle, sitten kun se nämä pitää, kaikki on ok? Joo, kyllä. Ja se pitää olla kisa päällä, muuten se ei toimi toi. No juu, just niin. No joo. Jolloin se, sit kun se on ok, se voi jättää ottamaan ekan pyörä. Kyllä, kyllä. Joo. Tämä voidaan tämä kuittikirjoittimen testaus tehdä heti aamulla ensimmäiseksi, että sitten vaan on testattu ennen kisa-alaa. Joo. Otatte USB:n pois. Niin joo, ekalla kierroksella. Niin. Kakkosella vasta laittaa sisään. Eli kakkosella vaihdetaan AT tuonne ylös oikealle ja sitten pistetään tämä, se. Tämä tänne ja panet F3:sta alustan laitteet. Noin. Joo, ja sitten tsekkaa kaikki laitteet ja ottaa taas käyntiin. Siinä menee se pieni hetki, nyt siellä muuttuu. Tuli värikarttaa, tikkurille värikartta tuli sinne. Nyt ei toimi. Tällä hetkellä painetaan F3 uudelleen. Tää tuli joku vikasta. Hyvä. Hyvä, että tuli nyt. Ei ole palvelin yhteyttä. Se on se, mitä ei ole ikinä käynyt. Oliko tää se? Tää on just se. Ei, tää on just kun näitä lähdetään vetämään ees takaisin. Tää on just siitä juttu. Tässä voi tehdä nopeasti tälle, että F9 tuli ja uudelleen. Katsotaan auttaa. Ei. Meiltä katkaisi nettiyhteys.
Ja mitä kautta se nyt on? Se on siis nettiyhteys on missä välissä se on se nettiyhteys? Se on se, tuot salkusta lähtee. Salkun. Siellä on tota noin tikku. Nettitikku. Kolme. Mut jos tota se muuttuu se punaiseksi, niin sille se muuttuu. Joo. Te ette siihen pysty sillä hetkellä tekemään mitään. Kyllä, kyllä. Se voi sitten soittaa laskentaa, että saa toimia. Mä soittaan sulle. Mites sitten, jos kuvitellaan, että nämä menee pimeäksi, niin mennäänkö tuolla paperilla? Ei ihan kontrolleilla. Nyt ei toimi myöskään kuittikirjoitin. Ei kun tuo lukija ei toimi. Se ei lue noita pondereita. Ei luekaan. Niin, ei luekaan, mutta nyt jos sanotaan, että tänne tulee 1400 pyörää. Kyllä, kyllä. Aika helppo tehdä tuolla. Se tekee. Juuri. Ehkä se toimii ihan ok. Toihan on tosi selkeä. Hyvä, että toi varotoiminto on kaiken selkeä. On, niin, et ei, vaikka nämä, mikä tulee häiriö, sitten vaan tuosta naputellaan aikaa ja vetään pöytäkirjaa, kyllä, niin kaikki on. Tässä kohtaa, kun te numeroitte sitten näitä tonne, niin ennen kuin painatte enteriin, niin olkaa varmoja, että se on oikea numero, mikä siinä pyöräskin on. Nyt! Jos se on joku... Nyt! Joo. Hei! Tässä oli vika. Niin. Mä en muistanut. No. Okay. Näissä oli tää lukitus. Mä otin tän tarkoituksella tämän tietokoneen, ettei tää mene tuonne maastokoeasemille, ettei haittaa. Niin se puuttuu toi verkkokaapelin lukitus. Niin. Lukitus puuttuu. Tää pääsee, tulee ulos tää tieto. Tässä on korjausteippi. Tälleen veitte tohon ristiin. Tää on tämmöstä mukavaa huonoa teippiä, tää sulaa. Ulkonoivaa teippiä. Niin, se lämpenee ja venyy koko ajan. Joo. Mutta toikin nyt tostakin selvittiin. Tuo oli ihan hyvä, että se tuli tuossa. Niin, kun mä muistan, että aikaisemmin. Mikko on valkannut just tämmösen haavoittuvan koneen. Niin, tarkoituksella. Kyllä, kyllä. Itestään. Tarkoituksella. Eikä tota noin lukitukset. Mutta tosiaan hyvin. Tuolla se netti, että tuolla nuo nuolet näkyy. Joo. Se kertoo, että se on päällä. Ja nyt kun painetaan F3. Painetaan tosta ensin. Se nyt on päivittyy. Jaha, tälleen joskus voi käydä, kun painetaan F3. Että se menee pimeäksi. Niin, se sammuu täkkiä uudelleen käyntiin. Ei tarvitse hämmästä. Ihan mahtava koulutuskone, kun tämä tekee kaikki ne, mitä voisi kohtaa tuossa. Nyt kaikki ok. Joo. Nyt pistetään tätä. Miten se koskee mihinkään? Nyt meillä on toi käynnissä. Pistetään tuo kirjoittamme USB-kaapeli kiinni ja F3 uudestaan. Niin se päivittyy tämä. Joo. Mä otan nyt pari aikaa tuossa. Ja pitääkö laittaa toi aloita päälle? Joo, F5. Niin, ja nyt haluatko käyttää menetettyä ohjauksen? Mä en halua vielä käyttää. Mitä toi tarkoittaa? Eli se on, tuolla toi vilkkuu koko ajan. Niin. Niin se on lukenut jo nuo ponderit tuolta. Aha. Joo. Jos meille niin kun ei muisteta painaa aloita. Joo. Niin se lukee kuitenkin ponderit, sitten se kysyy, haluaako käyttää sinne niitä aikoja, mitkä se on jo lukenut. Jop. Jos ne oli ihan oikeita pyöriä, mitkä tuli, mutta meillä ei ollut F5 painetta. Teidän todennäköisesti joutuu käyttää, jos te ette ole muistanut painaa, niin pitää hyväksyä sitten toi. No nyt ei käytetä sitä. Selvä. Noin se pysyy. Nyt sä voit mennä sillä. Tolle. Joo. Ja täällä muuttui heti, tuo ei ole muuttunut, tuolla on keltainen kolmio. Joo. Se ei ole lähtenyt laskemaan. Joo, täällä luki, että virhe. Se ei ole meidän kilpailulistassakaan, mutta siinä nyt on ollut se lukijakatkos oli. Joo, okei. Tämä ei ole kiinni tämä kaapeli. Se ei ole lähettää, niin nyt voidaan painaa F6. Tota lähteekö? Se lähti. Joo, mikä se on? Lähtää lähetä painiket niin tässä. F6 on täällä. Mikä se lätkän numero oli, mikä se? Ei mulla niissä ei tarvitse mitään välittää. Niin, okay. Niissä on 1100, 1200, 1300. Näissä on nyt sitten tässä lähettämisestä, jos jää keltaisia pallukoita, ettei ole lähtenyt jostain syystä, niin painetaan vaan F6, se lähettää vaan ne ajat, mitä ei ole vielä lähetetty. Pitääkö se kursori vie siihen kohdalle? Ei tarvi mitään. Se vaan se tietää ne, mitkä on. Ja täällä on lista täällä alhaalla, jos niitä puuttuu. Joo. Tuolla on, nyt on tällä hetkellä nollana. Äsken oli vielä ykkösenä. Joo. Jos te painatte tässä F7 kaikki esimerkiksi, niin se putsaa kaikki nämä pois ja rupeaa lähettämään kaikki ajat uudestaan. Se ei haittaa mitään, sekä ei ole mikään virhe. Joo, mutta olkaa tarkkana, että te painatte F7 silloin, kun on tarkoitus painaa F6. Eli siinä vaiheessa, kun kierros pitää vaihtaa, niin tarkastatte täältä nämä vihreät. Että kaikki on lähetetty. Niin. Jos tuolla on
lähettämättömiä, niin sitten painat F6.